Hei, katsotaan uudet, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Vielä on Seizun 7 jäljellä. Tällä hetkellä pelataan vikoja areenapelejä Seizun kanssa. Seizun mitä ei ole, onks kaikki hyvin broidi? Aika. Seizun? Joo, joo, ihan hyvin. Miks oot noin kringe yhtäkkiä, bro? Sano, että on hyvä tai ei ole hyvä broidi. Miten selität? Pitää keskittyä ländiin. Pitää keskittyä ländiin. Respectable choice. Mä varmaan jään tätä näin pian. Joku äänyt ei jäänyt. Mä sanon AK, mä sillä on kyllä vibing, vibe checki. Just uus täällä päin, tilaa mun kanava, tai just joka on uus täällä, niin pistä legabutot pystyy, on mun omani se. Tässä videossa mun kertomaan teille kaikkea, mitä ensi videossa tulee tapahtumaan, ainakin mun mielestä. Joten kattokaa tämän videon loppuun asti, pistäkää itse myös pidokikoodi, jos olta voittaa battepassin, koska mä tuun arvomaan taas jälleen kerran niitä jonkin verran. Eitsu, missä sä oot, broidi? Benjil. Et, Eitsu, miksi sä olisit jossain Benji-pipillä? Adam. Pipi tarkoit... Ei, joo, no joo. Aa. Kyllä mä päräisin. Läpälle, no voi. Mä tarjoan haulikon tälleen, tossa on äijä tässä sisällössä. Ai täällä, niin. Juu. Joo, mulle ei jäädä. Matti. Mitäs? Mä tein pois kringin. Oh my god! Mulla on raksaa, Ota. Respectable move, wait. Onks sul siellä? Oh. What, eikö sulla siellä? Tää pitää isolla tässä. Eikö se ylhäällä? Ota shieldit tästä. Laitetaan tuot vessaan. Voi vit, ota! Ei, vit. Se on ylhäällä, broidi. Neihän onkaan. On, 100% on ylhäällä. Mut äänet on nyt jossain muualla kuin täällä, broidi. Monta tappaa sitä. Yks. On tulos. Oh, ei tullutkaan. Ei se oo siinä. Ihan varma, että se. Nyt kyllä nähdään omiin. Jäi. Okei, se oli siinä. Mä myönnän, se oli siinä. Are you with me? Are you with me? Mennään pois lazy chatti, kun rakkaat ystävät, niin mä tuun kertomaan teille kaikki tiedot. Ei nyt sulla oikein onnettu tai. Tos on äijä meidän vieressä. No niin. Asos, what? Mä kuulen vallis, mä kuulen ommi billis, mä kuulen ommi. Mä son vihoinen ampuma jo. Tässä on toinenkin tiimistä näköjään. Tässä niikka. Ei mä sinne kattakaan. Missä hito se on? Kräkki. Ai, tää on ring around rose joku hellan. Tässä mulla on, tässä ylhäällä ei varo. Mä kräkkäsin tonne yhden tosta noin. Miks tää on tällästä, ettei vaan nyt vähän kerro teille juttui. Uusi kini muuten. Ei mennä tuonne, ei vaan. Tää ei oo kyllä niinku oikein optimaali. Ei ollakaan optimaali. Miks mun kuulokkeet on näin huonot? Maltti, ei, sä oot yksit. Ykkönä. Full B. 200. Mä pelaanko Bambiitto tällä hetkellä. Bambiitto voi hii. Insulta! Anna mene. Tässä, mulla on. Elpu. Käydä keissaa nopeenä. Varon nyt. Varon nyt. Sori. Vaan selää. Varo se pois. Jäi. Trakki. Ykkönen. Alakko syödä teitsu. Lisää ei vissiinkin. Oi jes. Mä tiiin, mä kuulin omiin. Onko sun mineen heittää tätä nami? Pum pum ammoi tarvittaisiin yhdessä kavereiden kanssa. Mä sulla. Yks. Ase. Joo nolla. Yks ja nolla. Thank you for six. Why you're capping? Wallis oli. Wallis millis. Wallis millis. No niin rakkaat ystävät. Ensi seasoni on tulossa. Milloin se tulee itse muuten? Varmaan 4 päivää. 4 päivää? No laittakaa nyt kommentti, että milloin se tulee. Mun mielestä tulee niinku 13 päivä tai jotain. Onko nyt ihan väärässä? Laittakaa nyt kommentti, kumma päivä se tulee. Plus, jos katsot vieläkin tätä videoa tähän asti, niin sä oot aito G, jonka takia mä pyydän teitä pelkästään laittamaan. Koska mä alustin, että videon alussa en sanonut näistä, koska mä tiedän, että siellä on sellaisia ihmisiä, jotka katsoo videon vaan yksi minuutti. Ekan minuutin sitten ei enää katso videoa, mutta onneksi te, ketkä katsotte tätä videoa tänne asti, niin te tiedätte tän. Laittakaa alas teidän Epic Games-nimi kommentteihin. Sillä Dokke plays, Dokke taas, Dokke tulee arpomaan taas jälleen kerran aika monta. Puhutaan vaikka 10 avattia vai 7. No, okei, ei 10. Tällä kertaa voisi ottaa 7. Koodin käyttäjä on jotenkin vähentynyt, niin pistä alas sun kommenttiin, eikö pistä alas sun Epic Games-nimi. Ja pistä itse Dokke-koodin, niin sä voit voittaa taas jälleen kerran vattevassin minulla. Mikä vitsi toi jo? Mut joo, puhutaan vähän noista liikeistä, mitä mä oon saanut mun Epic Games suhteilta. Chapter 8, eiku chapter 2, season 8.
Mappi ei tule vielä muuttumaan. Kun me tiedetään, enää on muuten ensi season jälkeen, enää kaksi seasonia, jonka jälkeen chapter 3 tulee, joka tarkoittaa vaan sitä, että tulemme saamaan kokonaan uutta mappia. Toivon mukaan, niin kuin chapter 2 tapahtuu. Tästä mä oon erittäin innollani. Mä en tiedä, tuleeko se vielä niinku tänä vuonna vai meneekö ensi vuoden puolelle se season, joku chapter 3. Ei tuoks mitään haju. No onko? Ei kyllä. Ei mullakaan kyllä oo. No varmaan, no silloin kun sitä tulee, niin tulee. Mutta anyways, ketä nyt kiinnostaa chapter 3, koska puhutaan nyt season 8. Mappi tulee muuttumaan. Kaikki nää, tämähän perusjuttu, mitä kaikki tietää. Borny Conflex, kaikki nää niinku alimestat, satelliittimestat, mitä näkyy tossa, kaikkialla on noita, niin lähtee pois. Ja toivon mukaan ainakin tähän keskellä mappia, tai ei keskellä mappia, vanhan Huntersin tilalle tulee jotain erittäin isoa mappiuudistusta. Mutta en vielä osaa sanoa, että mitä. Mä en saa huijaa teitä, joo, että nyt tulee tämmönen mesta, koska mä oikeesti tiedän. Mut sen verran voin sanoa, että sinne tulee jotain kyllä erittäin suurta mappiuudistusta siis. Nyt loppuu se kaksimielisyys. Mitäs muuta? Joo, tää on se niinku isoin suru-uutinen, mitä mä oon saanut mun erittäin hyvältä suhteelta Epic Gamesilta. Valitettavasti, valitettavasti meidän pump shotgun lähtee pois. Tää on niinku fakta, rakkaat ystävät, sanokaa Doken sanoneet, että pumput lähtee pois. Ja mahdollisesti Charge tulee backiin, mutta voi olla, että joku toinenkin pumppu saattaa tulla, mutta ainakin Chargen niinku näkyvissä. Chargen niinku on, Chargen comeback on tulossa chatti. Charge shotgun on tekemässä comebacki. Tää on niinku cap, ei oo cappi. Ja Loki, meillä itse asiassa juteltiin eilen tuossa Chargesta, niin kokeiltiin itse pelaa vähän 1v1 sen kanssa. Niin ei se oikeesti niin paha, varsinkin vielä on trio-muodot. Trio tota seasoni tälleen, niin ei ainakaan tuolle mitään hätää, kun trios on just hyvä. Mut en mä tiedä, Charge nyt on vähän silleen pumppu, nyt pumppu tietenkin. Se on niinku pumppu, tiiäks, pumppu. Mut joo, pumput lähtee pois jo myös. Kuulin huhu, että kaikki movementit, kuunnelkaa, kaikki movementit, johon sisältyy, no chillit ehkä jää vielä kyllä. Mutta, pädi. Talaji. Joo, pädi. Lehmä, no lehmä lähtee tietenkin pois, kun tää on alien seasoni, lähtee pois taa. Mut pädi lähtee pois. Ja rifteikä ei tuu mun tietääkseen vielä ainakaan ensi seasonilla, mikä on vähän silleen, missä ne on? Ah, tossa, kringi. Skirkirinch. Kaikko on spoole? Ei näkään. Apa oli, nyt herätään sit vähän. Nyt sit odotetaan herätysnappia. Mä en tarvitaan nopein chatti näin, sit mä tarvitaan teille vähän lisää ansioita. Valtti. Silleen harmittaa, et... What? Se meni sen päältä! Joo, en mä kuva video, mitä ei. Mob. Alkaa tunnin päästä prelikoe. Mitä? On Dessa taas vai? Vähän Bershestä kestää kuuteesta. Tää otti fallia, mut se ei kuollut. Vissiin jäi. Mä en sit ehdota tätä video yhtään baukkuna tai easy, teki chill pill. Yeah, you know. Kringe lähti pärää. Mä en sitä mihin se pärässä. Ah, tossa se menee. Onko se tehty? Onko se bädi? Respectable move with Aitsu from Aitsu. Olemme sorvissa. Se ei pärätä nyt vissiinkin. Mulla ei kyllä mitään. Se menee tässä muuten se riskispäin kuin tän. No mitä miettii tätä baakulloa? Mitä kaikkia sun mielestä tulee lähtemään ensi seasonilla? Se pärää uusiksi. Jaa, korni. No korni joo, no, se on facts. Mut mitä niinku esim. Aseita, itemeitä sun mielestä? Taas tiedä mitään. Musta tuntuu purolta, mä kuulin, että mistä sua ammutaan? Mä kuulin, että tota, padit, kaikki momentit lähtee pois. Ehkäpä. Plus me pumppu lähtee pois. Kuulin huhu, että oot yksin. Pummutkin kuulemma lähtee baakku, se on vähän harmi. Jos noi, mikä... Target tai leverit tulee, niin ei mä haittaa. Target vois tulla, mut leveri on vähän niinku questionable. Leverit on vähän questionable. En mä tiedä, kyllä leverit oli loppujen lopuksi aika hyvät, kun siihen lähti tottuu taas. Kun siinä on se, että saapuu vähän nopeammin ja tälleen, niin se on silleen aina ih. Musta nyt siinä tarvii enemmän taitoa kuin pummussa, kun ei voi vetää lakilla tämän 180. Skiddy watch. Skiddy on the low watch. Mistä läi? Otet Einarit vaan pumppaa vahingossa. Niin, Einarit saa öyrö sen näkin, jep. Iso watch. Aa, ok itselle, broidi. Ei, mulla on yksi tappo vaan. Ei tää nyt näin, me ollaan lohdettu tässä koko siirtyn aikana 37 bombia vähintään yksitellen. Tos näin. Ei suu! Toi olisi kyllä pitää nousua, bro. Toi olisi kyllä pitää se frenni tossa. Oh my god, moni huono tänä sipulla. Mitä on Firifar? Se frenni on tossa oikein mun mielestä tullut kukkulan päällä.
Jättää kyllä beissää rakentamaan terveä ymmärrys. Terveä no, vissiin juu. En mä jaksa! Mä saan silipuja. Mä... No. En saanut, mä en saanut sitä nipua itsu. Aa, harmi. Ai on. Sitten mä en nyt oikein osaa snippaa. Tää vaan holdaa tavallaan, mä oon pyöräillä. Jep, respectable. Täs mulla on? Tää boksi. Missä se on? Mitä? En mä tiedä, voidaan pistää kiinni tällä tulla siitä. Piispi. Tupis. Mä varaan kohe. Tupis. Mitä? Joo, en kattu 5 metrin päästä ennenkin, buroiri. Tarararararararo. Buroiri. No, onks sun pädi? Oli. Onks se niinku, Älä nyt mee vielä, voi vit. Ei tu sillä, mä verran minkin, verran minkin, verran minkin. Tuu mukaan. Voit tulla alas, täällä on niinku base ja sulle valmiin. No mäkin tuu ylös sit ihan sama. Tuu bigiä mut. Ois bigi, jos sä et menis sinne. Ykkönen, dokka ykkönen. 20 HP. Eitsu, ei näin! Eihän Eitsu taas trovaa yhtä video. Eitsu! Chat rakkaat ystävät! Eitsu trovas! 0 euroa pelaaja rakkaat ystävät läpäl. Mut ei, tässä siis onneksi saan kertoo kaiken teille mitä kuulta kertoo. Toivottavasti pummut ei lähde pois, toivottavasti pärit mun mielestä vois pysyä, ei oo mitään no movement. Pelijuttu. Mut ei, kiitos vaan sulle, että katsoit tänä asti. Jos sä katsoit sen videon sinne asti, tai tämän videon sinne asti, missä sanoit, että te mitä laittaa alas kommentti Epic Games, laittakaa, koska te voitte voittaa battepassi. Käykää tsekkaa toi itemisopi.com ja nähdään ensi videon pari. Se on Space Love. Ja nyt kun tulee ensi season, niin tulee tietenkin tulee olemaan taas jälleen kerran erittäin paljon videoita. Joten subscribe, Naughty Gang. Täällä, poro.